saatana kalliita. Niin on. Aivan pisuttaa. Sininen on siinä. Joo, niitten hinta pomppaisi nyt tos vähän aikaa. Ui saatana! Mikä vittu se oli? Onneks tälle? Onneks se oli sellainen paikka, että meni niinku ihan muikkuna? Se meni ihan muikkuna. Mä olin lappulattia saatana. En mä vittu tästä uskalle, kun mä menin tästä äsken. Ei ku ei se ollut. Ei, se oli tää! Tärmeen mä menin tästä kohtaa. Missä sä oot siellä? Vittu! Menee muuten vähän pitkälle. Katso, on taloi. Ui saatan. Vähän meni pitkälle.